ohjaa. Vittu tälle ei pärjää, tälle ei pärjää. Ja oliko se sen ohjaimen vika? Voitte lähteä tällä kokeilemaan. Ei toi vielä riitä. Mitä vitusta? Tuosta kohtaa lähtee. Ei riitä, ei riitä, ei riitä. Voin kertoa, että ei riitä. Tietoisesti. Se kärki on siihen kiinni, ei se sisällä. Ei totta. Mennyt vittu läpi siitä, saatanan muuta. No niin, menihän. Ei ole vielä vittu parvekkeella vuosia. Ei, Muuten voisi heittää, mutta oikein toimi. Mutta voin mä yrittää silti. Ei tuolla vittu tee mitään. Menikö? Mites nuo pelit? Menikö hyvin? Menikö Pena pelit? Voit lähteä kokeilemaan mua vastaan. Tiedätkö, sulle ei ole ohjauta, niin katsotaan kuka voi. Pena, noin päällimmäiset tunteet, miten meni toi peli? Kiinnosti ihan vitusti noi pelit, tiedätkö. Vittu mä saan vieläkin turpaa, vaikka ei tullut edes ohjaata. Ei jumala! Excellent! Ei vittu. Peletäänkö tää toinen jo? Et vittu hei, sitä et vedä. Et vedä vittu sitä. Et vedä sitä paskoksi. Arvaa muuten, en vedäkään, koska tästä lähti johonkin se ruuviosa. Heitit sen muuten tuossa ohjaimen mukana just Pena menee. Lähtikö ruuviosa? Heitit sen tuossa ohjaimen mukana menee. Aina on huono pari ruuasta ja pari ohjaamista. Pena, menikö pelit?